Tänään podataan fiit mestari. Ja ei oo kello kädessä. Mennään silleen, että tunnus. Nyt otetaan tosissaan. Miekin meinas, että mien ois laittanut tukkaa ollenkaan, mutta se on jo vähän liikaa. Mä menen vähän teeskentelyyn. Esittämiseksi. Minä ajoin sen kokonaan eden pois. No, tässä on kaikki pelissä. Kaikki pelissä! Tuo ei vaan sattus mitään. Mikollahan tunnetusti on vähän tuota olokapäätä. Haetaan täältä inspiraatiot. Se laittoi kyynärpäähän tuo minun polovituun. Ja kuinka paljon lissee levyjä on mahdollista edes laittaa? Sitä tultiin nyt selvittämään tänne. Ei koneliikkeitä eikä eristäviä liikkeitä. Kaikki muu, ihan kaikki muu. Jos on kylmä, niin sitten lämmitellä. Vieläkö se jakso tehdä tällä? Ei oo ikinä ollut. Ei ikinä. Mitä se nyt painaa? Se ei... Niin. Katsotaan mitä se 90 painaa. Mietitään sen jälkeen. Otitko se pois? Tuli hakee Mikon Morblades Nationin jäsenyyttä. Annetaan näyttöjä nyt. Ihan kuin ennen vanhaa, kun tulee ihan samanlaiset fiilistä kuin vähän levyjä lissee. Joo. Varusteita pukkii kuin ennen. Vähän rupeaa sykeen, ukko hiljenee, sykeen nousi, se vaan keräilee varusteita. Joo. Tuntuu, että sitä ei tänä päivänä just näe. Joo. Just sitä, että oikein niin kuin ukko hiljenee ja se rupeaa keskittymään niin siihen. Joo. Kyllä. Kyllä se silloin on, kun tehdään niin oikeasti maksimisuorituksia tai pitäisi saada irti se paras, niin ajatukset on vähän pakko kasata. Se on hieno. Työntää vähän tangolla. Tätä tekee vaan kaikista kovimmista. Kuka Mikko? No se Mikko, no se joka kova punnertaan pinnoit. Niin, omasta se. Ja taas yksi muutos edelliseen sarjaan. Vyö meni yhden pykälän kerran. Joka kerta kun niin jotakin tuolla linissä. Ja kato, psykologinen juttu. Joo. Nyt aina. No niin, sitä ylös ja alas. Sinne! Silva. Enemmän paa. Lissee levyjä tarkoittaa. Mukava huomata, mitä se kevenee, kun toinen vähän psyykkää ja pikkasen kiristää rouvin. Vähän piti ojentia sitä vittu. En paska jaksanut. Tämä kestää arvostelu. Ei siinä mitään, sitä saa arvostella. Joo, vipartti roimittaa ihan niinku, ihan oikeesti. Joo, se on semmonen, että... Alle 20 kilon painosta niin ei lasketa essareja. Sitä ei voi sanoa eristäväksi liikkeeksi. Sen takia me voidaan sitä tehdä. Me ei voi tehdä sitä perinteistä, koska me ei tehdä eristäviä liikkeitä ollenkaan. Tuolle toinen ruotsalaisittain perään tatka avaruus. Tämä ei ole lämmittelysarjo, ne on vaan testisarjo.
Pöyliöpöytti, kun on kevyt. Rupeja se kohta puhisemman, kun lyhyään isompia limppuja. Mennäänkö ihan päätyy? Voitas mennä. True failurehan on sitten, kun varmistajakaan ei enää kerta kaikkiaan jaksa. Se loppui siihen. Ihan kuin ennen vaan. Mitä muuta vaan ensimmäisen iteeni? Sitten vasta matkaa. Onko tämä sitä high intensity train? On. Mä oon sitä. Mustavalkoista Bladen katsi. Niin. Mulla on edelleen VHS Bladen katsi. Jumittunut vanhaa. 2.1 Philipsiin, missä oli integroitu VHS-pesä siinä alhaalla. Se on edelleen siellä jumissa Rovaniemellä varastossa. Mutta siinäpä on niin hyvä puoli, että se on nimenomaan Bladen katsi, mikä siellä on jumissa. Niin onkin. Ja siksi se ei harmittanut, koska sitä mä olisin kattonut muutenkin. Näin näitä tehdään, ei tää tän hankalampaa. Ei muuta kuin kaikki vaan kuntosalille ja harjoittelemaan. Vastusharjoittelu. Niin. Ei tässä volyymilla juhlita välttämättä sarjamääriä suhteen. Tämä nopeusvoimalaji ei tässä pitä palata sille juhliin. Oisinhan miekin pelannut PlayStationia ja pelannut jääkiekkoa, mutta en mie osannut kumpaakaan. Tässä viehätti lajin helppous. Oisinhan mie tehnyt vaikka mitä. Hiihtänytkin mie oisin, mutta eihän ne saua kestä! Tämä me osata. Se ei muuta osata. Ja kun liikkeen vaihto. Joo. Mitä? Uusi liike mulle. Tää on hyvä. Vähän niinku flyssina lähetään sit pikku soulaa supistetaan. Monesti ihan takaflyssia voikin tehdä sille, että tekee ensin flyssia niin pitkän kuin pystyy. Sit soutaa perään. Tästä tulee vähän molemmat. Niin on. Hyvä liike. En kyllä välttämättä valehtele, jos sanon, että saattaa siinä selkäihin ehkä himpu aktivoitua. Aktivoituko selkä? Mut selkähän on, sehän on tärkeä lihas myös. Aina voi tehdä myös vähän toista lihasryhmää samalla kun tekee. Väärin rasitusta. Joo. Pystyyn soutu. Levyjä niin kauan kun se hennää jaksaa ja sit lähtee pihaan muotoon.
se oli rockia, muutama perusliike täysiä, pari sarjaa päätyy. Se on siinä. Tää on aika lailla sitä tyyliä, mistä niinku itse on joskus aloittanut ja mihin niinku menee koko ajan enemmän ja enemmän takaisin. Käytännössä ensimmäinen liike oli päätetty, mikä tehdään. Joo. Ja se veivattaa oikein niinku viimeiseen pialle päättyy. Että jos joutuisi sen liikkeen jälkeen lähteä kotia, niin ei haittaisi, koska suurin ja kovin liike treenistä on tehty alle. Ja tänään se oli vanha kunnon pystypunnerus pinnoilta. Pinnapunnerus. Mie tiesin Miko, mie tunsin Miko jo niinku kovana pinnapunnertajana ennen kuin tutustuin muuta. Ja tottahan se oli. Vertti, kun ei oo ollenkaan mulukku, niin sä voi kuhtua uudemmalle kerran. Jos ei ole yhtään mulukku, niin saa tulla uudestaan. Turhaa sitä on sen enempää vetistellä. Kun homma on valmis, niin silloin pakataan kamat ja painotaan helvettiin.